Hyvä. Vittu se menee homma kerran. Vittu saatana perkele, kaveri on kuunnellut. Seurataan, seurataan! Miksu pelaa vähän alempaa sit. Hyvä jätkä, hyvät näyttää! Me vaan, me vaan! Hyvä! Me vaan, me vaan! Me vaan kaiva hyvä kerran! Mika, nouse vaan, nouse vaan Mika! Isteä, isteä. Vale, ahorrar. Se kiire. Taas se yrittää. Ahorra, kokeilemaan. On hyvä. Ei vittu, se on hyvä. Leve, leve! Hyvä! Siellä vielä. Yrittää silti. Hyvä, Auroor! Lisää, lisää! Mene, mene, mene! Kari, kari, kari! Ussa! Vittu, Mikko! Hei! Alas, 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 alas! Päälle, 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 päälle! Levitä, levitä! Kuro! Täällä on nyt vapaa! Ei, odottakaa, odottakaa! Ja
haluan vaan voittaa. Vaan vielä. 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 Vaan vielä